Puolukkaa ottaa live. Kyllä tämmöisestä paikasta lysti on harama ja puolukkaa saa. Morjesta vaan. Tänne ollaan puolukan kärryyn hommissa tässä syksyn viimeisiä puolukoita poimittajia. Samalla testaillaan vähän tätä Maaria haravaa, tai miten tällä onnistuu. Puolukan kärry. Tämä on aika näppärä peli semmoisessa paikassa, missä on hyvin puolukkaa ja hyvä maasto, missä voi kerätä semmoista risukkopohjaisilla hakkuuaukolla, niin kuin tämäkin on, niin tämä ei mikään paras mahdollinen väline ole, mutta kyllä tällä vielä normipoimurille kuitenkin pärjää. Aikaisemmin syksyllä tuli jo käytty puolukan poiminnassa tällä samalla seutuvilla ja oli semmoinen pari kohtuu hyvää paikkaa, mistä poimin silloin puolukkaa. Ja siitäkin mulla kuvamateriaali on niiltä reissulta, jota nyt tähän videoon sitten yhdistelen, mutta sillä tuli semmoinen kämmi silloin, että mulla tuo kameran kolmijalka unohtuu kotiin ja joo, mun sitten kamera pystyasento laittamaan marjaämpäriin, niin siitä johtuen se sitten on se kuvamateriaali niin pienellä ruudulla, mutta ei anneta sen nyt haitata, että siinä nyt kuitenkin näkyy sitten vähän, että miten se marja lähtee. Nyt tänä päivänä ei ole oikein marjoja löytynyt kummoisesti, että se on pari tuntia kerellyt, niin vajaa ämpäri on vasta tullut poimittua. Toiset marjamiehet löytänyt nämä minun salaiset puolukkamaastot täältä. Mutta eipä se mitään, kokkelen nyt jotakin raappi tällekin videolle kassaan tässä. Hommahan lähtee ihan tälles, että rauhallisilla vedoilla haravoin ja tämmösen iso saavi. Ja ihan sen minkä tuosta ylttää aina kämmitala urkittaa ja sitten siirrytään vähän sivuun toiseen paikkaan. On hyvin verrattain joutussa ja tuohon normaali marjapoimurilla poimintaan verrattuna. Tosi huonohan tässä on tietysti, että täältä lähtee marjojen matkan kyllä kaikki muukin, mitä täällä maassa sitten on. Että tulee rissuun ja sammalta ja sammakoitakin sekka. Että puhdistushommahan on melkoinen tässä haravapoiminnassa, mutta se täytyy tuo puhdistuspuolikin vaan koneellista. Että itselläni virittelin vähän normaali marjan puhisinta, mikä imuriin tullut, että tein siihen 5 litran ämpäristä, niin oma roskasäiliö, niin ei tarvitse sitten imuripussien kanssa leikkiä. Ja siitäkin niin tässä videolla näytän sitten pätkä, että minkälainen se on. Sitten alakusyksystä, niin kun on puolukka kovempaa, niin ihan tuollaisella lehtipuhaltimella puhistelin sitten niitä, että se 40 litran saavin laitoin pohjanpeito aina marjaa ja sitten lehtipuhaltimella töhätin siitä roskat poikki. Mutta nyt on tuo puolukka jo sen verran pehmyttä, että se ei kestä enää lehtipuhalin käsittelyä, että menee kyllä hilloksi ihan, jos nyt töhättää. Kokkellaan sillä imuriputsarilla vähän nuo puhistettua sitten. Ja sitten tässä se ihan perinteinen käsisiivillähän on kanssa. Joo, mutta ei sinne, täytyy vaan yrittää vielä etsiä puolukkapaikkaa täältä. Täältä on ollut jo lokakuun puolessa välissä menossa, niin alkaa tosiaan. Viimeiset hetket olla puolukkaan suunnista, jos mennään. Mutta nythän ne makkeimmat puolukat saa, jos suruspuolukkaa haluaa ja hillopuolukkaa, niin nyt se on se oikea aika. Aika niitä sitten poimme. No näin, ehkä tämmöinen viritelmä on tämä minun marjan putsari, että siinä on tuohon 5 litran ämpärin laitoin tuohon ja tuossa on nyt se rööri, mihin tulisi normaalisti tuon imuriletku kiinni, niin imuriletku on oma reikänsä tehty tähän sankun klyykkiin ja siinä on sitten tuommoinen verkkosuppilo sitten estämässä, että sinne ei roskat pääse. Ja nyt siinä kun sitä tuo kans laitetta kiinni, niin se sitten tuo imuri immee tuohon säilijönnon roskat ja eikä tarvi imurin pusseja meidän vaihella.
No niin, ja siinä nyt näkyy sitten lopputulos, tuonne roskat on jäntänyt säädinjoon ja imurin pussi ei mennyt yhtä roskaa. Tälläkään on säästetty imurin pussoja sitten varsin helpolla tavalla. Että. Toinen tapa, millä on itse puhdistanut puolukata, varsinkin jos on isompi eri ja putsattavana, niin sitten tuolla lehtipuhaltimella saavissa on puhdistanut, mutta nyt tähän aikaan syksystä alkaa tuo puolukko olemaan sen verran pehmyttä kyllä, että se ei ole kovin suositeltava puhdistustapa, mutta sen verran tuossa kokkeeksi näytän teille, että miten se homma tapahtuu. Elikkäs tuolla saavi pohjalla on marjaa nyt tuonne pohjanpeitto. Vähän enemmänkin siinä voi olla. Seuraavaksi otetaan sitten lehtipuhalin käyttö. Siinäpä on sitten tuo lehtipuhaltimen jäljeltä puhdistustulos. Varsin helppo ja näppärä keino, niin isompia eriä puhista ja noppe. Tuo lehtipuhalin puhistus, niin tosiaan alkusyksystä niin tulee kovalle puolukalle erittäin näppärä ja noppe keino puhista isojakin määriä. Ja sitten karpalolla soveltu myös erittäin hyvin. Mustikka ei oikein kestä puhalin käsittelyä, että se tahtoo olla, että se menee sitten vetiseksi tuo mustikka, että se on sen verran pehmeämpi marja, niin sille se ei oikein sovellu kyllä. Niin, tässä oli tämän päivän testauksessa nyt tosiaan tuo marjanharava ja ammattimainen marjan poiminta sillä. Ja tuohon tosiaan videon loppuun nyt laittelen noita aikaisemmin syksyllä kuvattuja videoklippejä, missä sitten näkyy oikeasti, miten sitä marjaa lähtee tuolla haravalla. Tänä päivänä oli vähän sen huppailureissu, että oli noin puolukkapaikat ja toiset marjamiehet nyt puhistanneet melko vähin, että sieltä ei tosiaan joku ämpärin verran vajaa löyty puolukkaa, mutta periaate kuitenkin nyt tässä tuli näytetty, että miten se homma tapahtuu. Jokaisella on omat konstit ja niksit ja tyylit sitten näitä marjoja poimme ja puhistella, että en missään nimessä sano, että tämä on aina ja oikea konsti, mutta tällaisesti itse olen poiminut kohta 20 vuotta marjaa. Ja enkä kyllä haravaa tule muuhun poimuriin vaihtamaan, että se on kyllä niitä sen verran paljon nopeampi tavalliseen poimuriin verrattuna. Mutta jos tykkäätte videosta ja haluatte nähdä lisää, niin peukuttakaa ja tilatkaa kanavaa, kyllä täällä aina jotakin uusia pläjäyksiä tehdään. Se on moro. Puolukkaa tai live. Kyllä tämmöisestä paikasta lysti on harava ja puolukkaa saa. Ei kun rumiina vaan käypi pöntön pois. Kyllä on muuten puolukka. Huhhuh. Kyllä tää melkoista työtä. Mä aloitan, että osaa olla selkä kippeä.